Hei, me ollaan nyt vihdoin ja viimein hyvin, hyvin lähellä sitä niin sanottua H-hetkeä, eli lähdössä avaruuslennolle koko koeläin poppoa, josta Väinö ja Olli sijoitettiin äsken kantoraketin kärjessä sijaitsevaan Baikonur $2 matkustamomoduuliin, joten äänessä on aina yhtä innoissaan matkaemäntä Tarja Loponen, hei vaan kaikille. Ja tuolla Cosmos Cityn puhujakorokkeella kansainvälisen lehdistön ja muun median keskellä hankkeen rahoituksesta vastaavan multimiljonääri Buck Shapiron 88-vuotiaalla leskellä Ellen Shapirolla on jotain tuiki tärkeää sanottavaa meille kaikille. Welcome and God bless you for your support on this deeply wonderful occasion. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Engine started. We've got a lift off. Thanks, Evan. Cap Tom, on your read. Oikein hyvää iltaa kaikille maan asukkaille ja miksei muillekin. Mä olen Gösta Sundqvist ja istun tällä hetkellä ikkuna paikalla Baikonur $2 moduulin matkustamon etuosassa. Eli moni on meiltä kysellyt viime viikkoina, että miten voi olla mahdollista, että ihan tavalliset suomalaiset viihdeohjelman juontajat pääsevät tällaiselle taivasmatkalle tai vuosituhannen seikkailulle. Ja selitys on se, että alun perin idea tälle koko ekskursiolle tuli teiltä kuuntelijoilta, mistä nyt aivan erityisen suuret kiitokset Veikko Kukkoselle Tampereelle. Pistäpä osoitetta tulemaan, niin toimitamme sinulle jotain keppiaiheista keräilymateriaalia tai vaikka avaruuspölyä paripussillista. Joka tapauksessa Veikon ideasta kaikki sai alkunsa, eli Radiomafian ylinjohto otti yhteyttä ensin NASAan ja sen jälkeen Cosmos USA-yhtiöön, jonka lentopalvelun kevytrakenteinen avaruussukkulan ja tavanomaisen kantoraketin yhdistelmä Baikonur osoittautui yli puolta halvemmaksi tavaksi matkustaa maata kiertävälle miehitetylle ISS-avaruusasemalle. Eli kun NASAan kytköksissä oleva Space Aviation Company SAC ilmoitti veloittamansa matkasta noin 187 miljoonaa Suomen markkaa, Cosmos USA:n sisaryhtiö Tolja kuljettaa meidät 93 miljoonalla markalla, mikä sisältää myös kaikki muut palvelut majoituksesta täyshoitoon ja varusteisiin asti. Tietysti tämän matkan edullinen hinta on suhteellinen käsite, koska osa, itse asiassa aika iso osa kuluista kuitataan lupamaksuilla. Vaikka sponsoreilta sekä Buck Shapiron säätiöltä saaduilla rahoilla suurin osa onkin tarkoitus maksaa. Nämä maisemat, eli tuolla takavasemmalla pilkistävä maapallo sekä vähän sivummalla kirkkana mollottava kuu ovat kyllä näkemisen arvoisia täältä kantorakettisukkulan ikkunasta katsottuina. Eli onko Tarja päässyt siikaa tätä avaruuden ikkunaa? Oletko tsekannut nämä maisemat? Siis no kundien kanssa kurkittiin tuolla tavaratilan huoltoluukusta, mutta ei sieltä sitten näkynyt kuin rakettimoottorin lieskat. Suollahan on täällä vähän tasokkaammat oltavat. Onko tässä pikarissa joku drinksu vai onko tämä se Olli Virtsanen? En mä tiedä, se maistuu ainakin ihan anislikööriselle, mutta eikö se ole hienon näköistä, kun tsiigaa tätä avaruuden ikkunaa? Siis tämä on muuten se Olli Virtsanen, että tuoksuu ihan kuselle. Yeah, that's right. Mut mä olen vaan siis puoliksi American kansalainen, koska mun mother, dear sweet Lulubel, on pesun kestävä jenki, you know. Ja mä olen dadin puolelta Suomen poika, Kele vitso jumalauta, haluutko puukosta, Jyrö? No, en nyt mitenkään välttämättä, mutta oli aika yllättävää, että tämä Baikonur yhteysalusta tai sukkula raketti komentaa Amerikan suomalainen Steve Heikkilä. Yes, tai nykyinen Heikkilä. Yeah, Flight Commander Heikkilä, Steve Heikkilä. And this is my co-pilot, tässä on mun apulaispilotti, Doggy Style Brown, the man from Jamaica. No, Ganza. No take away price of the money. Looks is receiving now, Inoganza and some others are. Well, hello. I was wondering, maybe you know one of my good friends, also from Jamaica, Orlando. He plays music and has a band. You know, they would and never do, you know, let there be lol. Aha, that's a beautiful thought. Mä tässä ehdin jo kysyä meidän co-pilotilta tai lentoperämieheltä Doggy Style Brownilta, että tunteeks hän mun jamaikalaista ystäväni Orlandoa? You know, and a tiki too,
You know, Saganza, disco woman, you know. Jos voit odottaa hetki, me laitetaan vaan yksi robot ohjaamaan se avaruusalus turvallisesti kohti määränpäätä. Eli tema on Ivanov 1900 ja se on venäläinen Vekotin tai Wehi, oikein kun robot tai robotnik, niin kuin ryssällä sanotaan Venäjällä. Siis onko se joku robotti vai elävä robotti? Ja pahalta tuntui niin. Se lähtökiihdytys, oikein otti, niin mikä se on ja minkä tähän. Niin ohimosta otti taikka jomotti, kun helkutimmoista haipakkaa päästettiin menemään. No ei siinä ollut mittarissa, kun sellaiset vähän vajat 2000 kilometriä tunnissa. Ja sä oot Väinö paremmassa kunnossa kuin moni meistä nuoremmista. Esimerkiksi Arska tai sitten tää Olli. No ei nyt liioitella sen tänne. Mihkä se jäi se mun pojan puolikas taikka tää... Isänsä poika, Arne, alahyllyä. No silloin kuulemma Kuopiossa keikka, että siis niin uskomattomalta tai uskomattoman typerältä kuin se kuulostaakin, niin tämä iso pitkä pelkkä pötkä päätti kaikesta huolimatta esiintyä Kuopion areenalla. Tai ainakin tässä keikkalistassa lukee Areena Kuopio, että joo, se on tietysti tenkas fänejä tai niitä sen musiikin ja huumorin ystäviä kohtaan, niin reilu temppu, mutta osaa se sinne Savoon ehtinyt sitten myöhemmin. Joo, eli Arska ei tosiaankaan ole mukana tällä avaruusseikkailu 2001 reissulla, joka tällä hetkellä sujuu autopilotin ohjaamana, kun pikkuhiljaa alamme valmistautua varsinaista telakoitumista varten. Eli noin 4 minuutin, 16 sekunnin ja 404,9 nanosekunnin kuluttua Baikonur aloittaa lähestymisen suunnasta 208 ja kiinnittyy hetkeä myöhemmin ISS-avaruusaseman huoltomoduliin. Näytinkö mä teille tätä mun NASA Mobile Phone Golden Expensive puhelinta? Siis tässä on jo aika helvetin monipuolinen tää käyttövalikko ja kännykän soittoäänet ihan toista luokkaa kuin tavallisessa kapulassa. Tarja vois oikeastaan vaikka rimpauttaa tähän numeroon, niin kuulette tän soittoäänen. Siis tähän numeroon vai? Tähän numeroon kohdassa okay. Päälle. Okei. Tämmöstä. Vielä kun saisi vastata tai tietäisi, että mistä tämän kännykän kotelon kannen saisi auki, niin olisi enemmän hyötyä tällaisesta taskutietokoneesta, kun nyt tämä toimii vaan niin kuin jukeboksina. Eikö tolla pysty katsoa DVD-elokuviakin? Näin me olemme jo siirtyneet International Space Stationin eli ISS-avaruusaseman venäläisen huoltomodulin yhteyskäytävään tai eräänlaiseen ilmalukkoon, missä kaikki matkatavarat läpivalaistaan ja samalla suoritetaan rutiininomainen turvatarkastus. Vai oliks Vähinöllä vielä piilossa jossain se käsikranaatti vai jätit sen sinne Baikonurin penkille? Eiku se on tässä! Oi perkele. Hää jumalauta kattos kesällä 42 Akemanilta sain Storm Panzer Granuja. Aati kollisen. Tää on niitä vai? Ja tää on nyt viimeinen. Et jos jotain menee vikaan, niin on ees pikkasen kättä pitempää puolustusvälinettä mukaan. Joo, mutta tää on pakko luovuttaa pois. Eli mä lasken tän käsikranaatin varovasti tähän tunnistuslaitteen alle. I'm sorry, but we have one hand grenade with us coming aboard, but I'm leaving it on the desk if that is okay. Standing by for IVIs. Miten tota, kun mulla olisi mun matkalaukussa väiski venäläismallinen pitkäpiippunen sotilaskiväri, niin pitäisikö se antaa nyt samalla pois? Joo, se näkyy tuossa ruudulla tai läpivalaisulaitteen screenillä ja sit jollain on liikaa lasitavaraa ja tulenarka-ainetta ilmeisesti yli sallitun määrän, että tää ovi ei auka ennen kuin ne on luovutettu avaruusaseman miehistön turvallisuudesta vastaavalle henkilölle, eli flight engineer, lentoinsinööri Susan Helmsille. There was a gal that was with us in Denain. She had gone over the third map to have a physical and she came back to the ville. She was mad. Really mad. And nobody can understand why. I said, how was your physical? She said, I'm fine. I said, but how was your physical? So I'm fine. Well, she had gone over and she had a physical and then fellow had his white coat on and everything. But she had had a complete physical and then she found out that he was a dentist. Oh, quite a story. Kun hän toimii täällä myös tohtorin tehtävissä, Susan, että jos joku paikka on pipi tai
takapuolessa on joku ripuli, niin te voitte pyytää apua. Ask for help, you know. Joo, right. Entäs kaameesi vierotusoireisi tai krapula? Älä nyt aloita. Krapula. Löytyis mitäs nalii huikkaa tai muuta hyvää kikkaa, kun pelkästään ulos avaruuteen katsellessa niin tulee koti-ikävä. Kun maapallo näyttää niinku koko ajan ajelehtimaan kauemmas ja kauemmas. Yeah, that's right, that's right. Pitää paikkansa, kun tän brosyyrin tai avaruusmatkaesitteen mukaan, niin me todellakin liikutaan nyt aluksi vielä kohti ulointa reittiä tai rataa, joka kulkee noin 250 kilometrin korkeudessa. Mut eiks toi on nyt Afrikka? On! Siis muistatteko, kun oltiin siellä suurella seikkailusafarilla? Siitä on ainakin jotain yli vuosi varmaankin. Mut ihanan näköistä siellä on täältäkin katsottuna. Ja ne paikalliset porumpaheimon soturit, kun leikki sen letkuunsa kanssa, niin sitä ei kyllä ihan heti unohda. Lada kompikupeen moottoreilla varustetun lähes 1000 hevosvoiman jytämyllyn jylistessä ilta taivaalla kantoraketti Jekaterinan nousua vauhdittain isännöitsijä kietoi lihaksikkaan käsivartensa avaruuslentoemännän vyötäisille ja suipisti huulensa suppuun pientä suudelmaa varten. Radiomafian koeläinpoisto-ohjelman uskomaton avaruusseikkailu kuultavissa lauantaina 31. maaliskuuta kello 20.00 alkaen ja uusinta sunnuntaina 1. huhtikuuta kello 22. Haluatko, että panen sinua? Hän kysyi tähti kardiogrammia tutkailevalta avaruuslentoemännältä, joka jo lähtöselvityksessä osoitti selvästi olevansa kiinnostunut. Avaruuspuvun sepaluksen nepparit jumittivat kuitenkin sen verran, että lähempää kanssakäymistä oli siirrettävä tuonnemmaksi. Onneksi kummankin unipatjat sijaitsivat ahtaassa makuusopessa aivan vierekkäin. Eikä ne tänne varaston lattialle tai tähän huoltomoduuli käytävälle meinaa majoittaa. Hitto viekö, kun oltais vaikka Afrikassa, niin mä järkkäsin hyvin nopeasti meille kunnon majoituksen jossain 4 norsun syöksyhampaan hotellissa niin kuin viime vuonna tai silloin vuosi sitten. Siis siitä on tarja jo 4 vuotta vähintään, mutta ennen kuin me päästään sisälle aseman miehistötiloihin, lentoinsinööri Susan Helms haluaisi, että me osallistuttais niin sanottuun avaruuskastetilaisuuteen. Eli tämä kaste tarkoittaa, että meidän on maistettava hyppysellinen avaruuspölyä, ja sen jälkeen saadaan muutama 1000 millisieverttiä vaaratonta taustasäteilyä, ja lopuksi joku meistä singotaan pelkässä kevytmallin avaruuspuvussa, eli ilman happisäiliötä hetkeksi avaruuteen. Eli onko vapaaehtoisia, vai joudunko mä joukkueenjohtajana määräämään tähän tehtävään isännöitsijä Olavi Granström? Älä viitsi! Siis kattokaa, kun tuolla näkyy se Mabulele Lahtia. Ihan kuin helmenkalastusvene tuossa matkalla apajille. Se pitkä vehkeinen ja vallan hyvin varustettu valkohampainen Sampo etunenässä ensimmäisenä. Vai näetkö mä nyt ihan väärin? Please could we start this space confirmation and get inside the space station? Ilmeisesti flight engineer Susan Helms avaa meille nyt tämän sisemmän luukun. Is it open? I never saw my dad cry all my life. And he came up to me and he gave me this big hug. And he had these tears. And he said, I have 4 sons. Девушка в парке. Она в костюме первом, как девица. Сегодня погулять пошла из дома. Так странно ей. Она сама девица, что на нее все смотрят по-другому. Näin, eli kansainvälisen avaruusaseman venäläinen komentaja Juri Usatscher toivotti meidät tervetulleeksi ja kertoi perään huvittavan kasvun Amerikan autoteollisuuden viimeisimmistä saavutuksista. Mä perhana rupesin tuossa kuuntelemaan, kun ryssää puhutaan, että pitäisikö mun paljain käsin käydä päälle. No ei herran tähden. Vai onks kellään ees keppiä tai karahtaa? Ei, istu tässä vanha isäkä Levolan tarvitse. Tällaisissa ystävyysjuhlissa niin kenenkään kimppuun käydä, että koita väiskivät nukahtaa heti siihen jakkaralle vai pystyyks nukkumaan. Jaa, tässä vai? Niin, älä nyt huuja puhu. Perkele, mä en uskaryssää päästä mun selältä. Älä nyt ryssittele sinne koko aika. Enkä kyllä sakevanniakaan, kun siitä ei hyvää seuraa. Mä kevättaamesta 44
Nahkajärven rannassa tapoin Tavikolla. Mikä se nyt on ja minkä takia ne yhteensä 14 lahnaa? Ja niistä sit laitettiin sitä pataljona soppaa koko porukalle. Niin kun viimeks oli viikko aikaisemmin syöty. Ai viikon verran syömättä pidettiin. Joo, ja silloinkin vaan sipuleita suoraan maasta. Sieltä lumen alta kärsällä vaan kaivettiin kuin viisiä. Oi herrapäivä. Hei, et näkööks täältä Karjala? No kyllä, jossain vaiheessa näkyy se varmasti. Suomi ainakin näkyy, niin. Niin, Pohjois-Karjalan Kullijärven lohko. Kullijärven lohko. Miss mä nuorena sotapoikana sotasin koipeen yhtä kyläkoulun sutturaa. No niin, se on varmaan kova tarina. Joo, taikka vanhaa piikaa. Kun lomilla piti panemaan päästä. Tai ne olis bussit poksahtanut muuten siis haakin. Katos Väiski nyt, kun täällä olisi tällainen Nintendo 4000 konsolipeli, missä seikkailee soturipupu George. Ja tällä voi myös kuunnella musiikkia, vähän vanhempiakin hittejä. Matkatavaroiden eli näiden maasta tänne ISS-avaruusasemalle tulleiden lieriöiden ja kuljetuskollien joukosta löytyy heti ilmalukuun auettua kaksi jänistä, eli salamatkustajaa, joiden mukanaolosta ei ainakaan allekirjoittaneella ollut missään vaiheessa minkäänlaista tietoa. Eli mun matka-arvusta pomppas esittää kultamitali hiihteen ja hilan vittutin Antero Antsa Halonen. Joo, mut elekää vittu vaan jäniksenä, Hampu. No se loppui jänisjahtikaus jo helmikuun lopussa. No niin, sulla riittää. Kato minkä on saat joltakin jortinkippeltä pahaa rasvaa. Oisko se Anita minuun tämmösel tauvil rankassu? No mies ja rönttöseeraili ja sen siskolua käin. Kypärä pääs horovinttureet hinkkaamassa. Älä nyt tässä hinkkaa. Kone meinas tytöiden pyöisi. Hiihtokeskuksen suksikarnevaaleihin lähe. Niin mie vein ne karnevaali sit sinne Saukovaarakko. Silloin Pirjolla se pillukiiko pien oraavako se vartta myötä käy kiinni. My nurse has seen the tragedies like this every day. Yeah, I'm sorry. Turn around. Yes. And give him that smile like an angel looking down on you. Yes. Those beautiful eyes of... Yes, he's a very famous Finnish athlete and Olympic gold medalist, Antero Halonen, the Calgary Rattlesnake and Sarajevo Choo Choo Train, the one and only Mr. Sandman. Tän vuosituhannen läväköön reissu. Joo. Sinä lähdit mukaan sit vai? Jumalauta heti päätin lähteä mukaan, vaikka muuttu katkaista. Kyllä, joo. Kun mä oon jo muutenkin perheellinen mies. No, ei tässä nyt kenenkään vehkeitä olla katkaisemassa, mutta aika yllättävää oli löytää Ollin tyhjästä varustekassista kunnanlääkäri ja gynekologi Tapani Tappi Mertanen. Tatti olla nykyisin mun töpö taikka körrätyö. Tatti. Kun se on raippa häntä nyt risa. No voi helvetti. Et oisko sit samaa syyhytautia tai syveellistä kuin tuolla hiihtäjähäkolla. Kun eiks se oo välyä niitä sun saunaluukkuja? On oikein varsinainen plukku ja revo. No niin. Nyt mä voisin tässä vaiheessa suorittaa lyhyen ISS-esittelyn myös näille meidän jäniksille. Eli tämä avaruusasema koostuu kuudesta eri modulista. Eli käyttötarkoituksesta riippuen erilaisesta tilasta, kuten yhdysvaltalainen laboratoriomoduli sekä Unity-niminen lisämoduli. Venäläinen huoltomoduli on nimeltään Zvezda-tähti ja japanilainen tutkimusmoduli puolestaan Kibo-toivo. Eurooppalaisen modulin nimi on Columbus. Lisäksi asemaan kuuluu niin sanottu habitation, eli asuntomoduli sekä vähän muuta lisätilaa. Ja tämä avaruusasema on kooltaan, eli kuutio tilavuudeltaan 1217,6 kuutiometriä. Ja tätä paineistettua tilaa on yhteensä suunnilleen yhden Boeing 747 lentokoneen verran. Kirjanyhdistelmä ISS tulee sanoista International Space Station, eli kansainvälinen avaruusasema. Ja miehistöt viettävät asemalla yleensä 4 kuukautta, ja tällä hetkellä asemaa miehittävä miehistö on järjestyksessä toinen.
komentaja Juri Usachev, lentoinsinööri Susan Helms sekä lentoinsinööri James Jim Voss suorittavat rutiinitehtäviensä lisäksi asemalla tutkimustyötä. Ja iältään nämä miehistön jäsenet ovat, Usachev on 43-vuotias, samoin Helms, ja Voss puolestaan on 52-vuotias. Aseman huoltoyhteyksistä vastaavat Yhdysvaltain avaruushallinnon eli NASAn avaruussukkulat sekä tätä järeämpää kuljetusta varten Kosmosajuusa-yhtiön Baikonur, Balalaikka sekä Stolichna ja rakettisukkulat ja kantoraketit. Ja näistä ainakin Baikonur voidaan tarvittaessa varustaa taistelukärjillä sekä taktisilla ja strategisilla ydinaseilla ulkoisen vaaran uhatessa. Suomi on mukana avaruusaseman toiminnassa lähinnä laitevalmistajana tietotekniikan ja hienomekaniikan alalla. Lisäksi suomalainen avaruusturistiryhmä tutustuu ensimmäisenä aseman arkipäivään kevättalvella 2001, eli me ollaan se ryhmä. Ja laadun takaa Radio Mafia, eli pieni mainos lienee aina paikallaan. Tätä riemukasta jälleennäkemistä jatketaan seuraavaksi tunteikkaan musisoinnin merkeissä, kun komentaja Juri Usachev kaivaa esiin vanhan venäläisen kitaransa ja säästää sillä itseään esittäessään vanhaa ukrainalaista kappaletta Ja. Tätä laulua ne muuten laulo viimeksi, kun oltiin Venäjällä vuonna 1998, eli noin 3 vuotta sitten, ja matkustettiin paikallisella luotijunalla Boshovkalla huikeaa 20 kilometrin tuntivauhtia vuoristoraiteella Kamchatkassa ilman jarruja. Standing by for IVIs. And I said I love you, and this beautiful American girl said to me, I love you too. So I said to her, I love you three. But she didn't come to my office to help my with my paperwork, you know. Eli olin tarinoidessa Ground Controlin kanssa, niin mä ajattelin valmistaa ravitsevan avaruusaterian ihan näistä tuiki tavallisista tarveaineista, mitä aseman keittiön kaapeista löytyy. Mitä sä oot sieltä löytänyt? No nämä pakasteet kuivatut valmiit ateriakokonaisuudet, ne on tietysti ihan jees, I think these are okay. Mutta mä mieluummin teen pojille sekä Susanille ja mulle itselleni aitoa lievälän limppikyytsää, eli perinneruokaa ihan sieltä parhaasta päästä. Eli this food is called limppikyytsä, or kyytipoikaan, you know, this ugly bits, they are meat, or flesh. Meat, eli lihaa siis. Meat, yes, or flesh. Läskiä. This sauce is made of blood and tattariryyni. Eli tämän kastikkeen luiru on tehty sian verestä sekä tattariryynistä. Yeah. Vähän niin kuin suurustettu sen avulla. Et yum yum, vaistus varmaan sullekin. Would you like to taste? Älä väkisin, että this toinen ohjaa avaruusalusta. This brown thing is mushroom. Sonnin tatti in Finnish. And, so I think it's not a good idea to serve this meal without checking these mushrooms first. If it contains any poison, or some other kind of stuff, you know. Etkä sä helvetti mitään hallusinaatiota aiheuttavia sieniruokia valmistat. Tarja hei jotain rajaa, jumalauta. Ja sitten taas toi Chile! Tuollainen luirun näköinen maa niinku roikkuva tulli. Siis siellä oltiin minä riitin mun tyttären ja sen parhaan kaverin Katin kanssa tapaamas niiden kirjeenvaihtoystäviä. No niin, et oliks se taksikoski Rokko nimeltä? Rokko. Joo, ja tää ylipoliisipäällikkö Lopes tais olla etunimeltä Ramon. Ramon Lopes. No niin. Mut tytöt oli ihan tyytyväisiä, vaikka mä niitä sit treffeille päästänyt kuitiin siellä hotellin erumarun uimaltassa harvasen päivä. Niin, ja grillattiin itselle kattoterassia luultavasti Lorenzolt tai Lukas Kordinolt. Ne sai sit joku saakeli märkä rähmän rälläkkä. Kuulostaa ikävä. Niin, et mä vein pimut paikalliseen sairaalaan, vaan oisko se ollut joku Costa Cuevo terveyskeskus ite. Mä olin lomalla. Niin. Ja vielä niin perkeleen päissäni, etten meinannut saada sitä mopo tai sivuvaunullista motskaria edes käyntiin. Kännissä vai etkä nyt saadaan ajaa meinannut lähteä? Niin. Mutta vaikka en mä meinannut edes ajaa. No sitä minäkin. Niin, kun Katil oli moottoripyöräkortti.
mut mä painavampana vaan yritin polkasta sitä, siis motskarjaa. Niin joo joo. Ei kahtia. Ei, ei kahtia. Vaat silloin yhtä räyheet riipparit kuin äidillä. Ja persin leveä kuin lakkuaita. Nyt työasioita tänne tullessa. Joo, ja se on nyt sit Suomessa käynyt näyttämäs mulle sitä mulkun laukaisu alusta. Kun mä oon nykyisin sen gynekologi. Mut silloin Chilessä siellä Costa Cuevossa en vielä ollut. Nukkuminen tai lepovuorossa lojuminen ISS-asemalla on paitsi harvinaista myös aika epämieluisaa herkkua, koska jatkuvasti sykähtelevä aurinkopaneeleista virtaansa saava laitteisto pitää sen verran kovaa ääntä ympäri vuorokauden, ettei nukkumisesta tahdo tulla mitään. Lisäksi upeissa uniformuissa komentomoduulin käytävillä saapastelevat komentaja Juri ja lentoinsinööri Jim alias James Voss aiheuttavat tahtomattaankin sydämen tykytystä tällaiselle miehekkäistä miehistä pitävälle pikkumatkaemännälle. Juuri äsken Jim kävi tsekkaamassa verhon välistä, että kaikki on okei ja että mä saan vuorostani huilata. Vaikka mieli teki tarttua jenkkipoikaa korvista ja antaa oikein aikamoista haipakkaa, you know. Tietysti lepovuoronsa voi käyttää myös muunlaiseen virkistystoimintaan, vaikkapa kuntoilemalla tai pelaamalla pingistä. Lähes painottomassa tilassa pöytätenniksen pelaaminen onkin kokonaan toisenlaista kuin jalat tukevasti maan kamaralla. Lyönnit, samoin kuin pallon liikkeet, ovat kuin suoraan hidastetusta elokuvasta, eikä pelaaminen muiltakaan osin tavanomaista pingistä kovin paljon muistuta. Mutta pääasia, että on kivaa ja samalla tulee harrastettua liikuntaa. Tällä kertaa tällä tavoin, samalla kuin liuskenkuivaajalla kuivaa pesupussissa pestyjä hiuksiaan. Komentaja Jurjus Acevin varmasti tarpeellisia neuvoja noudattaen yritän tässä parhaani mukaan suoriutua tehtävästä asentaa 3 uutta aurinkopaneelin palasta paikoilleen. Eli uskokaa tai älkää, olen elämäni ensimmäistä kertaa avaruuskävelyllä ja kieltämättä olo on ohkainen, kuten hiihtomestari äsken asian ilmaisi. Tällä hetkellä mä leijun vielä laboratoriomodulin ulkoseinää vasten ja tarkoitus olisi päästä japanilaisen tutkimusmoduli Kibon, eli suomeksi Toivon, ulkopinnalle asetettujen paneelien päälle, mistä uudet paneelit on ilmeisesti helpompi erikoistyökalujen avulla kiinnittää. Mä joudun vielä kiertämään avaruusaseman eurooppalaisen Columbus-modulin ja häviän hetkeksi sekä näkymättömiin että kuulumattomiin, joten te kuuntelijat saatte kuulla sillä väli jotain aiheeseen sopivaa musiikkia, olkaa hyvä. Девушка в парке. Она в костюме первом, как девица. Сегодня погулять пошла из дома. Так странно ей. Она сама девица, что на нее все смотрят по-другому. Mä isännöitsijän osa ehkä parhaiten arvostaa tätä komentaja Juri Usatsevin keksintöä, eli vesiklosetin tai vessanpöntö hommaamista tänne avaruusasemalle. Eihän tää tietenkään oikeasti tyhjennä sisältöä ulos avaruuteen, eikä edes toimi vedellä, vaan hienolla jauheella ja lievästi säteilytetyllä niin pölyllä. Mikä samalla pyyhkäsee persaukset istunnon päätteeksi. Mut just tää kuningas idea siitä, että samalla kuuluu tuttu soundi, eli kunnon kosken kohina, niin pitää vatsan toiminnassa, eli paska lentää kuin varpusparvi. Jonkinlaista outoa säteilyä ympäristössä näyttää sulevan, tai sit se on heijastusta, koska tällaisessa suorassa auringonvalossa on todella tukala työskennellä, helvetin kuuma. Lisäksi nämä aurinkopaneelit moninkertaistaa auringon säteilyn lämpövaikutuksen, joten kovin pitkää työrupeamaa täällä avaruusaseman ulkopuolella ei missään tapauksessa voida tehdä. Maksimissaan ehkä 1,5 tunnista tuntiin. Tosin mulla ei ole happea enää edes 4 minuutiksi jäljellä. Nyt
kiireesti kolkuttelemaan ilmalukkoa, jos joku vaikka päästäisi sisään. Eli jos olette kuulolla, niin I'm coming back. The mission is completed and I'm coming back. Do you read me? This is Superman 1 calling the station. Can you hear me? Open the door. This is Superman 1 calling the station. Open the door, please. Olli, avaatko Olli oven? Alkaa olla happi nimittäin aika vähissä. Halo, halo. Juu, ja se on taas kielipuso taikka kialari, kun puhutaan ranskalaisesta suudelmasta. Ja suihiotto taikka kunnon imutus, niin se on sitten taas tanskalainen suudelma. Sitä en tiedä sanoa, että mikä mahtaisi olla tää venäläinen suudelma, taikka miten se suoritetaan. No tietysti toisen puolen, persreijan puolen. Joo. Et sitä kun suukottaa, niin se on niin sanottu Russian kiss, eli kiss my ass, vai mitä Juri? Do you know Russian kiss? Есть люди приторные в медицине. Спасибо. Eli Juri ottais kuulemma mut mielellään mukaan matkalle Amerikan Yhdysvaltoihin, eli seuraavaksi voitais suunnistaa seikkailulle USAhan, vai mitä Jöde? Siis missäs Jöstä muuten on? Onks se Herran Jumala siellä avaruuskävelyyn vieläkin? Ja mä jumalauta vetäisin joku ryssän riavun niskaa. Ja tämmösen sukelluspuvun päälle, et saatiin tää, mikä tää on ja minkä tähän niin Sandströmin sisään. Sandströmin, joo. Hoho. Kun puol kuolleena kellu naama sinisenä tän luukun takana. Kyllä tosiaankin vanha isäntää tässä on kiittäminen siitä, että ylipäätänsä tätä lähetystä pystyn nyt jatkamaan. Tosi kyllä nämä kollegat ohjelman olisi varmasti tyylikkäästi saattaneet loppuun, vaikka minussa ei enää henki olisi pihissä. No totta helvetissä. Mä just Steville sanoin, että perkele, kun ei ole mitään juhlajuomaa tai erikoislähetyksen kunniaksi. Mitä helvetissä? Steve totesi, mitä sä totesit? Muistat sen? Do you remember? Ai se, kun mä sanoin, että meillä on tax-free tuotteet tarjolla. Ei perkele. No, vasta palun matkalla vai? Niin. Sieltä voidaan suorittaa vähän verotusta, että saadaan juhlatunnelma katsoa, you know. Gonna have some party tonight. Oh, niin, niin, ettei pelkkää limppikyytsää keskota kitosilta jotain sifkolaa ja sitruunasuuta. Pitääks muuten hei paikkansa, että jolla mulla meistä, niin ois mahkuja osallistua tutkimuslennolle kuuhun. Siis nyt tän reissun aikana, kun ollaan jo tää asti. Ei perkele. Siis mä olen sopinut tai made an agreement with my Russian friends, että heti voitais lahtia lennolle kuuhun. To fly to the moon, you know, a very special place to get married or fuck off your brains, you know. And a little bit of loving too, like the man on the moon, you know. Oh yes, please. Rakettisukkula Baikonurin lentokapteeni Steve Heikkilan käynnistäessä koneita me valmistaudumme jättämään jäähyväiset International Space Stationin miehistölle. Ehkä lievästi haikeat, mutta myös jälleen näkemisen toivossa heitetyt jäähyväiset, sillä totta kai tällaista on juhlittava myös maan pinnalla, vaikkapa yhteisen Lapin reissun tai kalastusmatkan merkeissä kuka ties. No jostain tätiin Mertsikas ehdottaa maljoja. Maljoja. Esimerkiksi tulevan Taimaan matkan kunniaksi. Pikkaa nyt sen. Vai lähettäisikö mieluummin Floridaan, missä krokodaavutka maksaa $4.5 kallona. No, mä en siitä Amerikan löytöretkiprojektista olisi ihan vielä yhtä varma, enkä edes innoissani, jos me tällä ryhmällä sinne oltais lähdössä. No. Mä jäs mä jäskälle hommaa oman hiluvilu. Homma mitä? Vaik se mun vastaanotto apulaisen. Minkä? Tossen värin Tuuve! Ei. Tuuve on 25-vuotias kesälomaa pitää. Niin no joo, mut ei nyt tää olis kyllä. Et ehkä alkais olla jo aika ennen kuin kuoppa kutsuu. Vaikka se on kyllä ikäistään huomattavasti nuoremman näköinen. On joo, kyllä, kyllä, tosiaankin, tiedän ihmisen. Korkeintaan 85, jos muuta kysystä. All right, welcome aboard, ladies and gentlemen. Eli te voitte astua aluksi. Mun pitsari on moikata mun ystävä, Julia, Jim sekä Susan. God bless you all and God bless America. Nyt pitäis kansallishymnit soida vai mitä? Voisko joku hei ottaa yksi Polaroid mun kameralla? Jos voit olla just tavallinen,
Paina vaan nappia. Push the button, boy. Ai minä vai? Siis ei taida vaimo uskoa, että mä oon edes ollut missään ISS-avaruusasemalla, jos mä en näe kuvissa ollenkaan. Siis onks tässä moottori perä? Yes, on. Taitaa olla. No niin, ei muuta sitten hymyä huuleen. Say cheese and smile, please.